Elämä on paskaa. Homie, polta ganjaa! Missä paskaa taottaa? Satamallesta karhua. Sillä hetkellä paikalle pyrähti pikku vittu ja visersi, että saatanan apinat. Zeig uns! Snornigen uns! Snornigas, zeig uns! Saas Israel luulsi Israel panskaa muorineet muisti tarinan juuri säärikaarivalinnosta. Kauan nauaa siis saneet mursut ihmettelivät mikä otus oikein oli. Lentäessä kyllä osasi, mutta mahtoiko tuon näköinen silti olla? Raplaso. Audioraplaso. Kertoi kuka oli saneet mursut eivät uskoneet.